Hei YouTube, täällä Mekahndri26 ja tänään olisi tämmönen tuote kuin Angry Birds Tropic Virtuosuomanin testissä. Joo, tämmönen tölkki, missä on linnun kuva. Ei tässä oikein voi Olvin tuoten näköjään. Niin ei tästä oikein voi mitään kertoa tästä tölkistä, niin mennään asiaan ja maistetaan. Joo, sisältö näyttää tämmöiseltä värittömältä. Ei oo keltaista, tämmönen väritön. Joo, maistetaan. Oikein hyvää. Tämmönen marjaisa maku, niin kuin tässä lukeekin, että tämän Tropicin tuote, niin marjaisa maku tässä kyllä on. Joo, annetaan 5/5 tälle tuotteelle. Täällä Mekahndri26 ja moikka!